kuitenkin siinä järjestelmä. Aloitellaan. Moi kaikki. Hei, terve. Joo. Eli sehän olisi nyt sitten kaikkein multihuipentuma. Eli tosi torpelit taistelevat taas. Ja mitä tässä pidemmittä puheitta, niin otetaan ensimmäinen matsi ja sieltä koilliskulmauksesta haastaja. 92 kiloa, Tommi Lopi Hiljanen. Yes! Ja haasteen vastaanottajana 123 kiloa, Eetu Puljukko Vanhaa. Yes! Hei, otetaan mies vastaan. Varotaan vähän noin päälyöntejä. Pääsee toinen ainakin ryppäämään. Ei mitään, ei selkää, ei niskaa. Ei potkuja, ei painita. Ei saa käyttää. Älkää se työ aika kovaa, ettei tuu kipeä. Ei, Kuinka näyllä mun hiljaa, kuinka äsken mun voin uudestaan? se on ollut se minimi. Hyvä. Älä nyt saatana, pitääkö tässä 6 minuuttia pyöriä? Kyllä. No niin. Onks ajatta valmiina? Hyvä. Lähdetään. No niin, tappakaa toisen ei. Verta kehii. Irti! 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 Katsotaan vähän ylöspäin lyö. Jalka lähtee nyt. Irti! Pidetään nappura. Takku. Älä käännä selkä. Jatka. Aika. Muuten näyttää hyvä. Valmis. Lähtee. Irti! Äkään nyt se. Joo, aivan hyvä. Jatka. Joo. Hyvä oli. Irti! Vasta kyynärpää. No niin. Jatka.
Joo. Onko se Otto valmis? Hyvä, lähdetään. Aika jumala rankkaa mulla. Hyvä. En mä ota sitä toista matsia päällä. Voi vittu. Ole siinä. No niin. Tää tästä voittaja. Eetu Puliukko. Sori mä muistin sun sukuun. Oinoa ylivoimaa. Yes! No mitä, jaksaaks pientä kommenttia vielä heittää? Kyllä jaksaa kommenttia. No mikä meni pieleen? Se on, kun ensimmäistä kertaa pappia kyydissä, niin on vähän tekniikka hukassa, mutta kaveri sai pari tuohon korvan taustaan pari aika tiukkaa ja peinas siihen jää. Mutta sitten kun alkoi happi loppumaan, niin yksi hyvä isku tuohon kylkeen, niin tajus heti, että nyt se on siinä. Noni. Eihän siinä hyvä matsi. Mutta hyvä matsi oli kyllä. No niin, mikäs voittajan fiilis? Ihan helvetin hyvä. Ihan hauskahan tää oli. Ei vaan toisaalta sitä toista matsia ei kyllä. Ihan heti samana päivänä eikä varmaan samalla viikolla. Niin, hyvä. Eihän se on kuin 10 minuuttia. Niin, nyt tapeltiin 5 minuuttia.